korkealla kalliolla kangasmetsän kanella. Ikivarpu hunajainen kukkii auringossa. Sammalpeeton suojassa juuret kiinni jäkälässä. Tuoksuvalla kalliolla metsän kielot kurvaa. Linnut laulaa mustikoista. Mesikämme metsän pumppupuolukosta karkeloi. Poutapäivässä suven lämmössä kyyt toisiinsa kiiltuu. Kaunis nahka käärmeillä auringossa kimmeltää. Sahalaidat selässään pois vaarat karkoittaa. Ei kettu, ahme, piekaskaan kyytä koeta hampailla. Ei jänö Jussi pitkä sääri loiki kyylle varpaillaan. Mut mesikämme, metsän kunkku, ei kyytä pelkää lain. Se hellii sitä tassulaan pois kalliolta liero metsään puikertaa. Hyvää Aleksis Kiven päivää. Runon kirjoittanut Nina Hagrock ja lausujana Hannu Heiskanen.